Ja kehätuomari Aaltonen antoi viime hetken muistukset sääntöjen noudattamisesta. Ottajat valmiina aloittamaan valkoissa housuissa Markus Vänttinen, Porvoo ja Suomi, ja punaisissa housuissa Ivan Serati Italiasta. Rennon oloinen on tää italialainen, että raivolla kyllä lähti sitten heti hyökkäämään. Vahvoja, molemmin käsin vahvoja lyöntejä italialaiselta. Ja sen jälkeen yritti alasvientiä, jonka Markus sai hyvin passattua. Ja nyt Markus sai käännettyä italialaisen kulmaa kohti ja siinä oli jo viemässä mattoon. Italialainen hieman laittoi kyynärpäältä köysien päälle ja sai pienellä viipeellä estettyä, mutta Markus jatkoi painimista ja onnistui viemään kaverin tonttiin. Todella hyvää työskentelyä nuorelta porvoolaiselta. Joo, kyllä tämä muutaman osuman tuo italialainen pääsi antamaan, mutta Markus paini lujalla itseluottamuksella. Suomeksi sanottuna painoi väkisin italialaisen mattoon ja pääsi tuohon puoleksi sivuun jo, ja ei siitä muuta kuin lähtee hakemaan. Tämä on vähän sama tilanne kuin... Ja tästä todella hyvin kontrolloinut Markus, mutta ei ole päässyt vielä lyömään kyynärpäällä, jota hän hakee tuossa. Eli näin hyvin pääsi Serati, näin italialaisten hyvin pääsi Serati puikkaamaan päätä pois tuosta kyynärpäälön edestä. Ja nyt tiukkaa kontrollia pitää Vänttinen ja lähtee sitten hakemaan lyöntejä päältä. Porvoon Markus Vänttinen on vasta 23-vuotias, täytti kesällä 23 ja on erittäin kokenut nuoren ikänsä nähden ammattilaisena ja on jo rankattu Euroopan listalla 6. Se on ihan hyvä meritti nuorelta mieheltä ja luultavasti ranking nousee, jos Seratista tulee voitto. Aivan varmasti. Ja ainakin tähän mennessä italialaisen nopeasta aggressiivista alusta huolimatta ottelu on mennyt suomalaistaan hyvin. Tämä on vahvaa tämä Markuksen tämmöinen pelaaminen matossa, että se ei päästä italialaista pois. Ja pikkuhiljaa se lähtee sieltä sitten rakentamaan ja sieltä on tullut muutama hyvä tälli sekä nyrkillä että kyynärpäällä. Että nämä kyynärpäät, nämä on kyllä myrkkyä. Ja tästä pari hyvää tiputuskyynärpäätä Vänttiseltä ja siellä Serati sai sitten haettua kaardia paikalleen. Ja nyt Vänttinen on se pystyyn, yrittää ohitusta, mutta potkasikin aloille ja hakee sen jälkeen jo hyvä lyönti Vänttiseltä ja nyt yrittää jalkan ohitse, mutta Purppurainen Brassiutsak aika hyvin puolustaa. Sieltä vaan nuori porvoolainen onnistuu pääsemään sivukontrolliin. Ja ilkeä oli polvi, minkä Markus tuossa sivusta pääsi vetää paljaaseen kylkeen, että vaikka se liike ei ole iso, niin kyllä se toisella kylki auki, niin se tekee tosi myrkkyä. Kyllä. Ja sieltä se tulee uudelleen. Ja taas hakee kyynärpäälylle paikkaa porvoolainen tuossa kyynär varrella ja päästi ihan kyynärpäällä tiputtamaan. Todella hyvää työskentelyä nuorelta porvoolaista. Koitti sinne hakea vähän amerikaanaa käsilukkoa, mutta hyvin puolusti italialainen Ivan Serati. Tässä siis päällimmäisenä valkoisissa housuissa Porvoon Markus Vänttinen ja selällään punaisissa sortseissa Italian UFC-veteraani Ivan Serati. Kyllä tämä sen alkurynnistyksen jälkeen tosiaan on mennyt Vänttisen merkeissä ja näyttääkö sille, että olisiko siellä tullut peräti vekki sitten italialaiseen. Että ja hyvin haki sivu. Vahvoja lyöntejä päältä. Hyvin hakee kyynärpäätä ja nyrkkiä vastustajan päähän ilman Seratia. Sieltä siirryttiin halfguardia, vahvaa lyöntiä. Vänttiseltä on hyvin puolustaa italialainen. Hyvä kyynärpää. Kyllä nyt on kokenut italialainen ollut altavastaajana pitkän aikaa, mutta... Ja sieltä hakee taas halfguardin ohitusta. Vänttinen lähtee lyömään todella vahvoja lyöntejä. Nyt on ottelun loppu lähellä. Kyllä, Ivan Serati on saanut tarpeekseen Vänttisen voimalyönneistä. Ja tämän ottelun voittaja keskeytyksellä ensimmäisessä erässä teknisellä tyrmäyksellä Markus Vänttinen, Porvoo ja Suomi.